Olemme valmiita jatkamaan iltapäivän sessiota. Kahvin piristäminä uppoudumme yliopistokeskusten alueellisen vaikuttavuuden pohdintoihin. Ja tässä meitä tulee alustamaan kehittämispäällikkö Timo Aro. Ole hyvä, Timo. Ja Ylen toimittaja Antti Laakso. Ole hyvä, Antti. Sovimme niin, että Timo alustaa lyhyesti tässä muutaman kalvovoimalla ja sitten Antti ja Timo keskustelevat aiheesta syvemmin. Ja viestiseinä on käytettävissä, eli laittakaa sinne. Mä koitan bongata sieltä myös kysymyksiä. Estradi on teidän, hyvät herrat. Joo, mä aloitan ensin ihan lyhyesti tästä yliopistokeskusten alueellisista vaikutuksista. Ja niin kuin jokainen salissa oli ja ymmärtää, on aika iso asia kysymyksessä. Ja yritän ihan nopeasti tiivistää yhdellä tämmöisellä koostedialla, millä tavalla itse ymmärrän yliopistokeskuksen niin kuin vaikutukset. Ja sen jälkeen muutama ihan käytännön esimerkki siitä, että miten ne alueelliset vaikutukset näkyy, jos tarkastellaan yhtä kaupunkia, tässä tapauksessa Poria. Olen pahoillani, että tässä ei ole sit kauhean paljon muiden yliopistokeskusten kohdalla, mutta ajatus on se, että ne asiat, mitkä tässä käydään läpi, on mahdollista myös tarkastella sitten tietysti muiden yliopistokeskuspaikkakuntien ja alueiden näkökulmasta. Tämä kuva, mistä tässä taustalla on yliopistoista, niin oikeastaan tuo mun kollega Tomi Lähteenmäki, jossa ei tuolla takarivissä melkein on, niin heitti paha kysymyksen ensin, että onko nuo joonialaiset vai doorialaiset pylväät. Ja täytyy sanoa, että heti ei kyllä vastausta löytänyt, mutta ei hänelläkään ollut siihen kyllä suoraa vastausta. Joku teistä ehkä tietää. Joonialaiset kaupunginjohtaja tiesi. Mä ajattelisin sillä tavalla, että jos puhutaan niin kuin yliopistokeskusten tai ylipäätään korkeakoulujen vaikutuksista, niin mä lähtisin jakamaan karkeasti ihan kolmeen luokkaan nämä vaikutukset, jotka on luonteeltaan hyvin erilaisia, se intressi on erilainen. Ensimmäinen lohko on tuo akateemiset vaikutukset, mitkä on kaikille korkeakouluyliopistoihin itsestään selvät asiat. Kaikki, mitkä liittyy julkaisuihin, referee-julkaisuihin ja niin edelleen, indekseihin, mitkä liittyy siihen kokonaisuuteen. Ja sitten tämän tyyppisiä asioita, mitä olen kerännyt tuohon akateemisten intressien alle. Ne on niitä, millä korkeakouluja arvotetaan, mitä korkeakouluja mitatetaan, mitä rahoitus liittyy siihen samaan kokonaisuuteen. Ja se on tietysti se yliopistojen perustehtävä liittyy näiden asioiden ympärille. Ja se koko olemassaolo perustuu näiden akateemisten intressin ja siihen liittyvien näiden erilaisten mittarien ja muuttujien kautta se olemassaolo aika pitkälti perustellaan. Jos mä ajattelen taas sit aluetta, kaupunkia, alueen kuntia, tätä maakuntaa, missä me ollaan, alueen elinkeinoelämää ja tämän tyyppisiä toimijoita, jotka on osana tätä toimintaa tukemassa ja siellä taustalla, niin nämä alueelliset vaikutukset on luonteeltaan pikkusen erityyppisiä. Se alueellinen intressi varmaan tulee näkyviin just siinä, että mitä täällä tapahtuu sitten, kun lähdetään tästä talosta ulkopuolelle. Että katsotaan niin kuin muitakin kuin niitä julkaisuja ja sitä käytännön akateemista tekemistä. Ja ton tyyppiset asiat, mistä tuossa taustalla näkyy, on sellaisia, mitkä näkyy siinä omalla alueella keskipitkällä ja pitkällä aikavälillä. Tämä yliopistokeskuskonsepti on siinä mielessä hyvä, että meillä on nyt noin 10 vuotta ollut aikaa niin kuin tätä mallia tässä testata ja hakea niitä kokemuksia. Ja nyt me ensimmäisen kerralla ollaan siinä tilanteessa, että me nähdään, että mitä alueellisia vaikutuksia pystytään indikoimaan tästä toiminnasta, millä tavalla se näkyy tässä meidän aluerakenteessa ja niissä muutoksissa, mitä tapahtuu. Tuo kolmas luokka on kaikkein haastavin. Mä en oikein kunnon nimeä sillä keksinyt. Voit puhua tämmöistä vähän niin kuin näkymättömistäkin vaikutuksista, mitkä liittyy tämän alueen henkiseen ilmapiiriin, alueen ilmapiirin muutokseen. Mutta oikeastaan on hirveän vaikea millään tavalla mitata ja arvottaa, mutta kaikki se, mitä liittyy akateemisiin riitteihin, opiskelijahaalareiden näkyvyyteen katukuvassa, uusia tapahtumia, uusia avauksia, uusia ääniä, mielipidekirjoituksia, osallistumiseen kaupungin kehittämiseen tai asuinalueiden kehittämiseen, se on sen tyyppistä yhteisöllistä työtä, minkä arvo on hirveän hankala mitata, ja se tulee korkeakoulujen kautta. Ja nyt meillä on sellainen tilanne, että aletaan pikkuhiljaa näkemään entistä enemmän niitä asioita, mitkä näkyy tässä ihan katukuvassa, kun me kuljetaan. Ja minusta nämä kolme asiaa on siinä mielessä kauhean tärkeitä, että kun puhutaan vaikutuksista, nämä kaikki pitäisi jollakin tavalla pystyä ottamaan haltuun. Ja vähän intressistä kiinni, että mistä näkökulmasta haluaa tarkastella. Ihan muutaman esimerkin nopeasti näistä alueellisista vaikutuksista halusin nostaa. Ja ihan otin vaan nyt Porin tässä esimerkiksi.
koska se nyt on helppo varmaan tätä kautta kertoa, mutta samalla tavalla voisi laittaa muut yliopistokeskuspaikkakunnat. Tähän on se perinteinen mittari, millä on alueelle valtavan suuri merkitys ja mikä näkyy myös korkeakoulujen ja yliopistojen toiminnassa. Jos me tarkastellaan puhtaasti sitä, että kuinka paljon niitä akateemisia tutkintoja on suoritettu eri vuosien aikana, ja puhdas mittari, miten ne valmistuneet on sitten sijoittuneet valmistumisen jälkeen. Jos me katsotaan, että yliopistokeskuksen lukuja 5 vuoden ajalta, kaikki akateemiset tutkinnot ja mikä se tulos sitten on, me katsotaan noita työllisten määrää tai työllisten opiskelijoiden määrää, niin onhan tuo valtavan korkea, että 4/5 on sitten työllisiä tai työllisiä opiskelijoita. Ja tämä on taas niitä myös yhteiskunnallisia isoja vaikutuksia. Toinen tärkeä asia on, että millaiset vaikutukset on omalle alueelle. Jos me katsotaan niitä samoja tutkintoja ja katsotaan tätä Satakuntaa, niin näistä valmistuneista lähes 900 tutkinnosta 1/3 on jäänyt tänne Poriin valmistumisen jälkeen. Joka toinen on täällä Satakunnassa valmistumisen jälkeen. Uusimaa tulee aika isosti siellä, että joka 5 on Uudellamaalla ja se osuus on koko ajan selvästi noussut. Samaan aikaan, jos katsotaan näitä 870, että mistä ne on tulleet tänne Porin yliopistokeskukseen, noin 1/3 on tullut tästä maakunnasta. Eli alueen kannalta se saldo on aika hyvä, että tänne on kuitenkin noin 50% on sitten valmistuneesta jäänyt tänne alueelle, millä on valtavat henkiset kerrannaisvaikutukset taas alueen muuhun kehittämiseen. Toinen tärkeä mittari on nämä nuoret ja nuoret aikuiset. Mä oon ottanut tässä 2 ikäryhmää, 15-19-vuotiaat ja 20-24-vuotiaat. Ja nämä on sellaiset ikäryhmät, mistä Porin kaltaiset kaupungit sai kaikkein suurimmat muuttotappiot aikaisempina vuosikymmeninä, ennen kuin meillä oli tämmöistä vakiintunutta korkeakoulurakennetta. Ja tässä näkyy aika hyvin tuo muutos, varsinkin tuossa sinisessä pylväässä, missä on 20-24-vuotiaat. Miten tämä tilanne on muuttunut tässä vähän yli 10 vuoden aikajaksolla täällä meidän alueella. Ja jos tähän laittaisi muiden yliopistokeskuspaikkakuntien saldon ihan samalla tavalla näkyviin, niin todennäköisesti nuo käyrät on varmaan aika lailla samantyyppisiä. Tämä on valtava muutos suhteessa siihen aikaisempaan ja alkaa näkymään tässä katukuvassa koko ajan enemmän ja enemmän. Tässä on tarkasteltu korkea-asteen suorittaneiden tulo- ja lähtömuuttoa ja puhtaasti Porin kaupungissa. Vaikka tuossa on miinusmerkkinen luku 248 henkilöä tuona aikana, niin tämä on erittäin maltillinen ja vähäinen luku oikeastaan verrattuna mihin tahansa vähän suurempaa kaupunkiin, missä on paljon korkeakoulutarjontaa. Tämä on lähes tasapainossa, ja jos olisi Porin seutu ollut tässä tarkastelussa, niin tämä olisi ihan pikkusen siellä plussan puolella. Ja tämä on niitä semmoisia tärkeitä mittareita taas tulevaisuutta ajatellen, että ne panokset, jotka on laitettu näihin asioihin, niin näkyy niin kuin tällä tavalla aika kivasti sitten tässä meidän ympäristössä. Tässä näkyy opiskelijamääräkehitys, ammattikorkeakoulututkintoa suorittavat opiskelijat Porin kaupungissa, ja sitten toisaalta punaisella on nämä yliopisto- eli yliopistokeskuksen tutkinto-opiskelijat, jotka akateemista tutkintoa suorittaa. Eihän nämä luvut, tuo punaiset luvut ole mitään verrattuna näihin vanhoihin yliopistopaikkakuntiin, mutta katsokaa sitä kulmakerrointa, että se mistä ollaan lähdetty liikkeelle ja missä ollaan tällä hetkellä, että kuitenkin yhdessä vuosikymmenessä se määrä on 3-kertaistunut. Ja ne on sellaisia juttuja, mitkä koko ajan tietysti vaikuttaa sit siihen tuleviin mahdollisuuksiin aika eri tavalla. Ja ihan viimeisenä ehkä tämä, mikä on tämmöinen niin pitkän aikavälin tavoite, että Pori on tyypillinen paikkakunta siinä, että me ollaan semmoinen 15-20 vuotta jäljessä näitä vanhoja yliopistokaupunkeja, korkeakoulukaupunkeja koulutustasossa ja korkeasteen tutkinnon suorittaneissa. Ja tämä etumatka on tietysti jossain vaiheessa tullaan ehkä saavuttamaan se, mutta tuo etumatka on vähän rakenteellinen, mikä on aika pitkään tuolla taustalla. Mutta nämä kaikki vaan tämmöisen muutamina esimerkkeinä siitä, että kun mennään niihin alueellisiin vaikutuksiin, niin ne alkaa näkymään vasta keskipitkällä ja pitkällä aikavälillä. Ja nyt me ollaan siinä mielessä ensimmäisen kerran aika kivassa tilanteessa, että meillä alkaa olemaan näyttöä siitä, mitä se tarkoittaa, että täällä on yliopistokeskus ja että täällä on ammattikorkeakoulu ja mitkä ne säteilyvaikutukset on tähän kaikkeen muuhun elämään, mitä tässä meidän ympärillä tapahtuu. Juu, Timo, sä sanoit tosiaan, että nyt alkaa näkyä ne vaikutukset, keskipitkän aikavälin vaikutukset yliopistokeskukselta. Tietysti nyt on ollut lamaa ja taantuma tässä päällä, mutta miten sä sanoisit elinkeinorakenteeseen, onko tällä Porin yliopistokeskuksella jo ollut tällä seudulla vaikutusta? Joo, tämä on hyvä kysymys, että varmaan tämmöisiä, jos tarkastellaan näitä
niin kuin keskipitkän ja pitkän aikavälin vaikutuksia, niin jokainen ymmärtää, kuinka tärkeää on se, että elinkeinoelämä ja toimialarakenne monipuolistuu ja se tapahtuu ajan kanssa. Mutta se varmaan, mistä aika vähän keskustellaan, on se, että kuinka tärkeää on myös, että se osaamisrakenne on alueella mahdollisimman monipuolinen. Porikin on sen kokoinen kaupunki, että meillä on käytännössä kaikkien koulutusasteiden tarjontaa tällä hetkellä. Ja tämä monipuolistuminen mun mielestäni näkyy nyt siinä, että ihan näiden puhtaasti määrien näkökulmasta niin pikkuhiljaa niin kurotaan sitä rakenteellista etumatkaa kiinni, mitä on syntynyt vuosikymmenen aikana. Et suunta on hyvä ja kulmakerroin on nouseva. Jos sitten ajatellaan, nostit tuossa useampia erilaisia vaikutuksia, akateeminen oli yksi näistä alueellisen ja yhteisöllisen vaikutuksen lisäksi, niin miten sä näet akateemisesti, mitä tämä yliopistokeskus on pystynyt tuottamaan? Siis onko tällä tämän ihan konkreettisen elinkeinovaikutuksen lisäksi akateemisia, tieteellisesti näkyviä vaikutuksia? Toimittaja menee aina heti vaarallisille vesille, ja tämä on sellainen kysymys, että millä tavalla niin kuin alkaa tässä niin kuin itse arvottamaan sitä akateemista työtä ja niitä merittejä, mitä täällä tehdään. Et Jari pystyy tuolta heittämään varmaan heti, että kuinka paljon täällä on erilaisia julkaisuja ollut vuoden aikana ja niin edelleen. Enemmänkin ehkä mä vastaisin tähän kysymykseen niin kuin sillä tavalla, että mä itse niin kuin näkisin sillä tavalla, että tämä yliopistokeskuskonsepti itsessään on tällainen, ehkä voisiko sanoa tämmöinen niin kuin rakenteellinen innovaatio. Tämä kokonaisuus itsessään on sellainen, mikä tuottaa niin kuin koko ajan semmoista positiivista ja hyvän kehän kierrettä tähän ympäristöön. Ja sieltä on helppo poimia yksittäisiä asioita vaikka näiden neljän emoyliopiston tutkimusten ja tutkimusintressien kannalta, mutta itse niin kuin alueen ihmisenä näkisin sillä tavalla, että koko tämä rakennus ja kaikki nämä ihmiset ja kaikki tämä toiminta, mitä täällä on, niin se kokonaisuus on se, mikä tuottaa sitä akateemista hyvää, mitä voidaan sitten lähteä pilkkomaan tarkemmin näiden akateemisten ihmisten kautta. Porihan on tämmöinen perinteinen teollisuuspaikkakunta. Miten suuri merkitys nyt on ollut tällä Porin uudistumiseen sillä, että täällä on yliopistokeskus? Joo, tämä on myös hyvä kysymys porilaiselle, joka on täällä niin kuin asunut ja ollut pitkään, niin jotenkin ei enää edes osaa ajatella sitä kysymystä niin kuin toisiperin, että ellei sitä yliopistokeskusta olisi. Ja ellei olisi Satakunnan ammattikorkeakoulu, että niitä asioita pitää aika itsestäänselvyytenä tällä hetkellä, mikä on tietysti omalla tavallaan myös vaarallinen kehityskulku. Mutta väittäisin, että Pori olisi semmoinen aika iso forssa ilman, anteeksi jos täällä on forssalaisia. No, sori. Mä oon joskus tästä jäänyt aikaisemminkin kiinni, mutta se tuli ensimmäisen mieleen, että oikeastaan se näkyy siinä, että se ilmapiiri, mitä on hirveän hankala niin kuin nähdä sitä muutosta, mutta ne porilaiset, jotka on, tai alueen ihmiset, jotka on ollut pois täältä jonkun aikaa, näkee parhaimmin sen, että miten tämä alue on kuitenkin muuttunut ja tullut vähän moniarvoisemmaksi ja monipuolisemmaksi ja on paljon enemmän sitä pörinää ja pöhinää täällä ympärillä. Ja se on sellainen arvo kanssa, mitä on vaikea etukäteen ennakoida ja vaikuttaa, että se tapahtuu ihmisten kautta ja sen jatkuvan näkyvyyden ja läsnäolon kautta. Otetaan kysymyksiä loppuun, mutta tässä voi tosiaan jo tuonne seinälle niitä tämän haastattelun aikana laittaa. Sinne onkin tullut kysymys, että miten muuttoliiketutkija näkee YO-keskusten vahvuudet, missä ollaan hyviä, missä ehkä petrattavaa. Lähdetään niistä vahvuuksista, missä nämä yliopistokeskukset on vahvoja. No, oikeastaan siitä, mihin aikaisemmin viittasinkin, niin tämä koko konsepti on niin kuin lähtökohtaisesti ketterä, notkea, joustava ja on helppo mukautua niihin toimintaympäristön muutoksiin ja niihin signaaleihin, mitä alueen vaikka elinkeinoelämältä tai muilta toimijoilta tulee. Eli semmoinen jatkuva muuntautumiskykyisyys on se suurin vahvuus. Ja sitten, että nämä yhteisöt on kuitenkin tämmöinen pianuuden ekonomia tässä tapauksessa toimii niin kuin asian edukset. Kaikki asiat on mahdollista hoitaa niin kuin aika nopeasti ja ketterästi eteenpäin. Ja tahto on helpompi löytää. Ja ehkä se heikkous on varmaan sit siinä, että kun tämä nyt on tämä konsepti kuitenkin rakennettu aika monen vaiheen kautta ja jouduttu aikamoista luovuutta käyttämään ja turvautumaan aika paljon siihen ulkopuoliseen rahoitukseen sen perinteisen OKM-rahoituksen rinnalla, niin tietysti kaikki ne haasteet, mitkä liittyy NS-korkeakoulujen rakenteelliseen kehittämiseen, niin tämmöisille pienemmille yksiköille se todistamishaaste on aika iso, että miten pystytään perustelemaan se olemassaolo, ei pelkästään tässä hetkessä, mutta 10-15 vuoden säteellä myös, koska se kilpailu ei ainakaan vähenemään päin ole yksiköiden välillä. Sä olet muuttoliiketutkija, aluetutkija, katsot tätä asiaa myös Porin kaupungin näkövinkkelistä, kehitysnäkökulmasta, niin
Miten sä lähtisit kehittämään nimenomaan nyt Porin yliopistokeskusta? Mitä tässä seuraavan vuosikymmenen aikana pitäisi saada aikaan? Mun mielestäni se linja, minkä Pori on valinnut, että Pori on vahvasti niin kuin tukenut ja ollut siellä taustalla mahdollistamassa yliopistokeskuksen kehitystä, niin samalla tavalla niin kuin varmaan jatkaa sitä kehitystä sillä tavalla, että se kiintopiste ei ole tässä hetkessä, eikä vaikka 2010-luvulla, vaan me uskalletaan jo katsoa siinä 2020-luvulle puolelle, 2030-luvun vaihteeseen ja rakennetaan sitä polkua niin kuin yhdessä entistä vahvemmaksi. Ja Pori ja muut isot kaupungit tietysti pystyy sitten myös edun ajamisessa hyödyntämään niitä kontakteja ja verkostoja, mitä on olemassa. Ja meidän tehtävä varmaan kaikkien, vaikka porilaisten viranhaltijoiden, on kaikissa yhteyksissä muistaa se, että kuinka isossa roolissa korkeakoulut on tämän alueen positiivisessa muutoksessa ja uusiutumisessa. Ja se on ehkä niitä kaikkein miellyttävämpiä asioita, että on vaikea löytää esimerkiksi Porista niin suurta yksimielisyyttä riippumatta politiikasta, mitä liittyy esimerkiksi yliopistokeskuksia ja korkeakoulujen kehittämiseen. Se on sellainen selkänoja, mikä mahdollistaa varmaan tätä tulevaa kehittämistä. Kun katsotaan sitten ympäri Suomea, niin näetkö, että tämä tuki yliopistokeskuksille on joka puolella yhtä vahva? No en muiden puolesta osaa sanoa, mutta nämä paikkakunnat, mitkä itselle paremmin tunnen ja missä on yliopistokeskus, niin aika lailla samantyyppinen se henki on, että ne alueen toimijat ja alueen keskeiset intressitahot niin kyllä ymmärtää niin kuin otsaluullakin, että mikä se merkitys omalle alueelle on sillä, että siellä on tämän tyyppinen konsepti. Ehkä se kaikkein isoin asia on varmaan sitten yhdistää sitä kriittistä massaa, vaikka se on vähän kulunut sana, niin se mitä liittyy ylipäätään korkeakouluihin, tutkimukseen, elinkeinoelämä, TKI-puoleen, niin millä tavalla vielä enemmän pystyisi saamaan irti siitä muusta tutkimukseen ja tuotekehitykseen liittyvästä panoksesta, mitä on näiden korkeakoulujen seinien ulkopuolella. Et se ehkä, jos joku parannusehdotus, mitä itse niin kun näkee omassa työssään, niin akateemisilla yhteisöllä on aika usein taipumus kuitenkin kääntyy jollakin tavalla sisäänpäin ja toimia niin kuin tavallaan siinä omassa viiteryhmässään ja joskus unohtaa myös sen ympärillä oleva maailma, tässä tapauksessa alueen ja yhteiskunnan niin kuin tarpeet ja vaikutukset. Et ehkä sitä näkyvyyttä toivoisi vieläkin enemmän tässä arjessa ja niitä perusteltuja näkökulmia ja tuloksia, mitä tulee sen akateemisen työn kautta ja niitä yhteyksiä ehkä tuoda vielä enemmän tänne paikallistasolle ja aluetasolle. No miten hyvin sun mielestä sit paikalliset yritykset, paikallinen elinkeinoelämä on osannut hyödyntää tätä? Tämä nyt kuitenkin on yli vuosikymmenen jo ollut Porissa, niin onko siellä tarpeeksi osaamista sitten toimia yhteistyössä yliopistokeskuksen kanssa? No porilaisen on hirveän hankala paukutella henkseleitä mistä asiassa ja kehuu millään tavalla niin kuin meidän yhteisöön, mutta se millä tavalla tämän alueen elinkeinoelämä on osallistunut tämän yliopistokeskuksen tukemiseen, kehittämiseen ja suoraan niin kuin rahoittamiseen, niin mun mielestäni se on ollut esimerkillistä, että se intressi on yhteinen ollut ja on nähty niin kuin sen tulevaisuuden merkitys, mitä tähän liittyy. Et musta se on ihan loistavia esimerkkejä, en nyt nimeltä ole sanomaan, mutta lukuisia tällä meidän alueella. No se täytyy nimeltä sanoa, että se on haastattelussa tunnin päästä Länsi-Suomen osuuspankin pankinjohtaja. Yleisradiolaisena ei saisi mainostaa, mutta meni tälle puolelle. Lähinnä siitä tuli sitten sellainen kysymys, että nyt kun valtio on vähentämässä yliopistojen rahoitusta ja leikkauksia tehdään, niin näetkö sä yhtään riskinä sitä, että tämmöisten pienten paikkakuntien yliopistokeskusten rahoitus menee yhä enemmän yritysten ja kaupunkien vastuulle? Nytkin osuuspankin lahjoitus on merkittävä ja se tietysti on yliopistokeskuksille tärkeä, mutta onko näillä yliopistokeskuksilla sitten tulevaisuutta, jos ne jää tällaisen varaan? No varmaan ihan rehellistä on niin kuin nähdä se, että totta kai niitä riskejä ja uhkia on aika paljon niin kuin ympärillä, mutta mä näkisin kuitenkin semmoisen positiivisena sen asian, että tarkoittaa sitä, että pitää niin kuin 10 kertaa enemmän pystyä perustelemaan sen olemassaolon niin käytännön teoilla ja asioilla, mitä kiistatta pystyy nostamaan näistä yliopistokeskusten toiminnasta. Että ihan selvästi tämän tyyppiselle konseptille, mitä tässä on kehitetty, niin on tilaa ja uskon, että sillä on myös tulevaisuutta. Se, että mitkä ne paikkakunnat sitten jatkossa on, ja, niin se on sitten ihan toisen tyyppinen kysymys. Et tietysti tässäkin nämä emo-yliopistot ja emo-yliopistojen tahto on se aika iso asia. Ja Porin kaupunki on kuitenkin sitten pyrkinyt siihen, että päästään tämmöisiin pitkäaikaisiin sopimus- ja kumppanuussuhteisiin näiden emo-yliopistojen kanssa, ja se on meille myös semmoinen vakuutus niin kuin toiminnan kehittämiseksi. Ennen kuin mennään lisää yleisökysymyksiä, otetaan tuolta seinältä. Mitä tulee tapahtumaan tulevaisuudessa? Onko ilmassa heikkoja tai vahvoja
signaaleja. Otellaan nyt vaikka tätä yliopistokeskuksen repertuaaria, minkä verran täällä on eri alojen koulutusta, niin näetkö, että täällä on mahdollisuutta vielä laajentaa vai pystytäänkö ylipäätään pitämään tämä nykyinen koulutuskenttä täällä? Vaikeita kysymyksiä, että se on ihan selvää, että ne haasteet, mitkä tulee niin näiden seinien ulkopuolelta, niin on koko ajan kovemmat ja kovemmat. Ja ne linjaukset, mitä nykyinen hallitus ja hallitusohjelmaan on merkattu, niin ei ne ainakaan millään tavalla helpota sitä tulevaisuuden haltuun ottamista. Mutta jotenkin tuntuu siltä, mitä on seurannut tätä, niin vaikea uskoa, että hirveän paljon pystyy niin toiminta enää laajentumaan. Varmaan enemmänkin korostuu just se profilointi ja niiden keihään kärkien entistä vahvempi esille tuominen ja ennen kaikkea niiden emo-yliopistojen niin kuin lisäarvon osoittaminen sillä tavalla, että tehdään sellaisia asioita paremmin, enemmän, näkyvämmin, mitä emo-yliopistot ei tee ja sitä kautta perustellaan sitä olemassaoloa. Että varmaan semmoista tietynlaista terävöittämistä ja profilointia ja niiden olemassa olevien vahvuuksien niin kuin määrätietoista vahvistamista kaikilla käytettävissä olevilla rahoituslähteillä, mikä on myös mun mielestäni rikkaus yliopistokeskukselle, jossa se perusrahoitus ei ole itsestäänselvyys, vaan on koko ajan jouduttu olemaan hereillä ja hakemaan niitä rahoituslähteitä kaikista mahdollisista paikoista. Sitten olisi yleisökysymysten kommenttien aika. Kuka tahtoisi aloittaa? Mä voisin tuoda vaikka mikkiä sinne suuntaan, niin lähdetään sieltä takaa liikkeelle. Kiitos Timo. Olin jo kirjoittamassa, mutta en ehtinyt, kun tuli puheenvuoro. Me ollaan esitetty yliopistokeskusverkostona opetusministeriölle ja Karville, että yliopistokeskusten valtakunnallinen arviointi tehtäisiin uudestaan. 2009 viime kertainen valmistui. Ja se voitaisiin tehdä esimerkiksi osittain itsearviointina tai hieman edellistä kierrosta kevyempänä. Haluaisin kuulla sun ajatuksia siitä, että miten se kannattaisi tehdä, minkälaisia asioita siinä kannattaisi nostaa ja mitä vinkkejä siihen olisi. Meistä sillä olisi selvää lisäarvoa sille, että me pystyttäisiin tuomaan näitä meidän niin kuin onnistumisia esiin ja myöskin kehittämistarpeita. Harri sanoi tuossa jossain vaiheessa puheenvuoroa, että ei ihan pieni kysymys. Tämäkin on kyllä sillä varmaan haastavampi, että jokainen läsnäolija täällä tietysti pystyy paljon paremmin niin kuin tuntemaan sen oman toimintansa ja ne kehittämistarpeet ja niin edelleen. Mä itse jotenkin näkisin kuitenkin sillä tavalla, mistä mä lähdin liikkeelle, että se, mistä yliopistokeskukset niin kuin eroaa näistä vanhoista isoista emo-yliopistoista, on nimenomaan se, että kuinka merkittävä vaikutus näillä on siihen ympäröivään alueeseensa ja niihin paikallisyhteisöihin, missä nämä toimii. Et jotenkin mä ehkä niiden akateemisten mittareiden rinnalla on kovin vaikea niin kuin kilpailla sellaisten kanssa, joiden resurssit on monikymmenkertaiset siihen teidän toimintaan verrattuna. Niin jollakin tavalla mä veisin sitä painopistettä siihen kokonaisuuteen ja nostasin niitä alueellisia vaikutuksia ja tavallaan niin yhteisöjen kehittämiseen ja ylipäätään läsnäoloon alueelle paljon vahvemmin esille. Ja se on hankala tilanne, mutta esimerkiksi nuo alueelliset vaikutukset on sen tyyppisiä, kun nyt tätä toimintaa on yli 10 vuotta jo takana, niin pystytään oikeasti jo perustelemaan ja hakemaan sitä näyttöä sitten näistä isoista, hitaasti muuttuvista tekijöistä, joilla on kuitenkin sit merkitystä laajemmin. Mutta on hyvin tärkeä kysymys ja siinä mielessä samaa mieltä, että se on jo vanha se aikaisempi arviointi, se ei enää vastaa tätä toimintaympäristöä, missä me nyt ollaan, eikä tätä toimintaa, missä nämä yliopistokeskukset on. Seuraavaa kysymystä. Olisiko Forssasta kysymys? Tuolla on taululla kysymys, sitä jo vähän sivuttiin aiemmin, mutta jos ehkä vielä vähän syvemmin nimenomaan, että mitä kaupungin näkövinkkelistä pitäisi lisätä, vähentää, kehittää. Ehkä jos nimenomaan ajattele Porin kaupungin virkamiehenä, mennään vielä vähän syvemmälle, niin mitä sä toivoisit? Tässä olisi mielenkiintoista antaa poliitikoille nyt kapula, täälläkin on Pia, mutta Pia puristi päätäs ja niin edelleen.
ihan oikeasti ehkä näkisin niin kuin sillä lailla, että Porin kaupunki on valinnut sen linjan, että yliopistokeskuksen toiminta on yksi meidän tulosalue meidän normaalissa budjetissa. Ja se on jo itsessään semmoinen hyvin tärkeä signaali siitä, että halutaan kaikin tavoin niin kuin varmistaa se, että tätä toimintaa niin kuin kyetään tukemaan myös jatkossa. Ja tämä näkyy ehkä siinä, että jos me ajatellaan näitä taloudellisia aikoja, missä me tällä hetkellä ollaan, tämä yliopistokeskuksen toiminta-alue on myös ainoa, missä meillä budjetti on myös noussut viime vuosien aikana. Ja ne on sellaisia ehkä signaaleita sille, että se työ, mitä täällä tehdään, niin sen merkitys ymmärretään ja sitä halutaan myös jatkossa tukea. Mitä taas itse niin kuin ehkä Porin kaupungin niin kuin kehittämispäällikön roolissa niin kuin ajattelee, niin tietysti haluaisi sitä, että niitä positiivisia ulostuloja, näkyvyyttä, akateemisia ansioita, niin niitä saataisiin vieläkin enemmän nostettua valtakunnan niin kuin tietoisuuteen ja hakea niin kuin väyliä sille, että millä tavalla kerrotaan, että kuinka merkittävää työtä pienissäkin yksiköissä tehdään ja millaisia erityisosaamista löytyy niin kuin täältä. Ehkä sitä näkyvyyttä vieläkin enemmän ja sitä esille tuomista niin kuin kaikissa yhteyksissä. No miten sä näet sen tässä? Opetusministeri on lähettänyt yliopistoille kirjeen ja vaatinut tämmöisiä huippuarviointia siitä, että missä yliopistot ovat huipulla jonkun ajan päästä ja missä taas valtakunnan kärkeä, niin pystyykö Pori tai nämä muut yliopistokeskuksen tämmöiseen haasteeseen vastaamaan? Sitähän on nyt tietysti yliopistojen rehtorit jo ja päättäjät kritisoinut, mutta näetkö sä, että yliopistokeskukset pystyy ottaa haasteen vastaan? Joo, tietysti jos ajattelee tätä lähtökohtaa, niin se on hirveän epäreilu yliopistokeskuksille, kun resurssit kuitenkin on niin monin verroin matalammat, mitä on niillä yliopistoilla, jotka on jo useamman vuosikymmenen aikana niin kuin rakentanut sitä toimintaansa. Ja sitten ikään kuin tällaisten huippuyksiköiden kautta tarkastelu, niin se kapeuttaa aina kuitenkin sitä näkökulmaa. Mutta en epäile sitä, etteikö sitä pystytä tekemään. Ne pitää vaan ottaa huomioon ne mittasuhteet ja puitteet, mitkä on niin kovin erilaiset. Mutta täältä pystyy yhtä lailla, niin kuin varmaan kaikista yliopistokeskuksista, tekemään niitä nostoja ja niiden ympäriltä tuoda ehkä näkyville sitä. Vielä ehdittäisiin varmaan yksi kysymys ottaa. Täällä, joo. Joo, mä oon Aira Metsäketelä Seinäjoen yliopistokeskuksesta. Kun meidän tehtävä on vuorovaikutus, alueellinen vuorovaikutus ja vuorovaikutus emoyliopistojemme kanssa, millä sä mittaisit sitä vuorovaikutuksen onnistumista? Tämä on ihan hyvä kysymys ja mun käsittääkseni tähän on ihan omia työryhmiä ollut pohtimassa tätä asiaa, että miten yhdeksi mittariksi voitaisiin nostaa tämän alueen ja yhteiskunnan kanssa käytävä vuorovaikutus ja keskustelu. Ei mulla ole mitään mittareita tähän asiaan. Musta liittyy enemmän tähän jokapäiväiseen niin kuin yhdessä tekemiseen. Ja näkisin, että me ollaan kaupungissa silloin onnistuneita, jos se kynnys yhteydenottoihin on mahdollisimman matalan meidän suuntaan. Ja niissä pienissä asioissa ja isoissa asioissa pystytään niinku tukemaan ja auttamaan tarvittaessa, tulee tilanteita. Mutta miten se muuttaa jonkun mittarin tai tämmöisen niinku muuttujan muotoon, niin se on kyllä äärimmäisen hankalaa. Kontaktien määrä ei kerro yhtään mitään, mutta se, että meneekö ne asiat ja tarpeet eteenpäin, mitä täällä ilmastaa, niin se on se paljon isompi asia. Tämä on tärkeä kysymys, ei ole kyllä vastausta. Onko vielä kysymyksiä? Jos ihan mielenkiinnosta omaa työn kannalta, että näkyykö sun mielestä tässä yliopistokeskus esimerkiksi paikallisessa mediassa tarpeeksi paljon? Onko meidän yhteistyö sellaista, että meidän kautta näkyy se, mitä täällä tehdään? Kyllä se ainakin täällä Porin yliopistokeskuksen kohdalla näkyy, koska täällä on hyvä yhteyspäällikkö, mikä on jatkuvasti virittänyt niin kuin, ja pitää yhteyttä ja järjestää paljon erilaisia tilaisuuksia, vapaamuotoisia ja myös sit ihan virallisia tilaisuuksia. Et mun mielestä näkyy erittäin hyvin tänä päivänä. Et se on kyllä sekä tiedotusvälineet että meidän korkeakoulut on molemmat siinä kyllä hyvin esillä ja osaa tuoda sen asiansa sillä hyvällä tavalla näkyville. Et en ole siitä huolissaan. Kiitoksia Timo Aro ja me mennään varmaan tästä sitten eteenpäin seuraavaan vaiheeseen.